Tervetuloa Inderes TV:n katsojat. Meillä on täällä tänään tuloshaastattelussa SRV:n talous- ja rahoitusjohtaja Jarkko Rantala. Käydään läpi SRV:n Q1-tulosta tässä. Alkuun Jarkko, tervetuloa totta kai. Kiitos. Käydään ihan ensimmäisenä läpi tuota teidän Q1-tulosta, ehkä raporttia kokonaisuutena, ja voit ihan omin sanoin avata sitä. Joo. No, taisin käyttää tuossa tulosjulkistuksessa termi johdonmukainen ja suunnitelmanmukainen, niin aika lailla ne on mun mielestä ne termit, millä tätä nyt voi kuvata. Että viime vuonna tietysti kun tilauskanta lähti kasvuun, niin sehän nyt väistämättä sitten jollain aikataululla tarkoittaa sitä, että liikevaihtokin kasvaa. Ja näin siinä nyt sitten kävi. Eli toimitilapuolen isot hankkeet, jotka viime vuonna tilauskantaa kasvatti, niin lähti nyt kerryttää liikevaihtoa mukavasti, ja sitä myöden sitten koko konsernin liikevaihtokin kasvoi suhteessa viime vuoden Q1. Kasvanut volyymi, kun ei isompaa yllätystä tapahdu negatiiviseen tai positiiviseen tuolla projektikatteiden puolella, niin ihan loogisesti johtaa siihen, että katetta kertyy enemmän, ja sitä myöden sitten tuloskin saatiin plussalle. Operatiivinen liikevoitto oli 1,3 miljoonaa plussalla siinä, missä vuosi sitten oltiin 2 miljoonan tappiossa, ja viimeinenkin rivi, eli tulos ennen veroja, saatiin hienoisesti plussalle. Viime vuoden 4,4 miljoonaa tappio siellä sitten verrokkina. Kyllä. Liikevaihdon kasvu, nuo 20% vertailukaudesta. Oliko tässä jotain poikkeuksellista vai onko se vaan sitä, että se kasvanut tilauskanta alkaa nyt tuloutumaan sitten vauhdikkaammin? Kyllä se ennen kaikkea on sitä tilauskannan liikkeelle lähtöä. Et ei ole mitään erityisempiä kertaeriä. Toimitilapuolen isot yhteistoiminnalliset hankkeet alkaa pyöriä täydellä volyymilla, niin ne sitten tuolla näkyy. Et toimitilarakentamisen liikevaihtohan meillä oli itse asiassa lähes 40% kasvussa suhteessa viime vuoden Q1. Mutta asuntopuolella sitten mentiin kyllä jo hyvin pienissä luvuissa, että ainoastaan 11 miljoonaa kerty Q1 liikevaihtoa. Kyllä. Aika voimakastakin kasvua juuri tuolla toimitilarakentamisen puolella. Ehkä tähän liittyen kysymys voisi olla, että miten teillä sitten kapasiteetti joustaa tämmöisessä tilanteessa, kun ehkä nyt sitten viime vuosina ei ole ollut näinkään voimakasta kasvua. No joo, kyllä sitten tämä meidän niin kuin toimintamallin tietty vahvuus on nimenomaan skaalautuvuus. Onhan sillä rajansa, että ei tietenkään niin kuin ilman toimenpiteitä, niin ei voi volyymit pudota puoleen tai kaksinkertaistua. Et tietysti meidän pitää niin kuin omaa henkilöstöä sitten sen mukaan miettiä. Mutta lähtökohtaisesti meidän toimintamalli on aika skaalautuva, ja sitä myöden me pystytään kyllä aika hyvin tällainen volyymi hanskaamaan. Ehkä karkeasti voi sanoa silleen, että meidän koneisto on mitoitettu sinne 900 miljoonan liikevaihdon suuruusluokkaa, että kyllä me niin kuin hyvin tämä tässä hanskotaan. Mutta toki tietysti tässä on tätä epäsuhtaa nyt toimitilojen ja asuntojen välillä aika paljon, että siinä on ehkä sitten jonkin verran tekemistä, että saadaan se hanskottua kunnolla. Kannattavuus myös sitten oli hyvä, sanotaanko näin Q1:n ehkä tyypillisen tasoon verrattuna. Tässäkin varmaan aika pitkälti nuo liikevaihdon kasvavat volyymit vaikutti siihen, mutta sanoitte raportissa myös, että asuntorakentamisella oli vielä heikentäviä vaikutuksia. Niin miten paljon tuo asuntorakentaminen tällä hetkellä, kun volyymit ovat alhaiset, niin rasittaa teitä? No ei me niin kuin absoluuttista tasoa kerrota, mutta on tietysti selvää, että jos me ollaan niin kuin takavuosina asuntorakentamisessa tehty suuruusluokkaa 300 miljoonaa liikevaihtoa, niin vaikka me ollaan nyt toimintaa sopeutettu, niin tämä on niin radikaalisti tullut alas, että ei se tietenkään niin kuin voitollista toimintaa itsenäisenä ole. Mutta toisaalta me nähdään kyllä pidemmällä tähtäimellä, että ihan niin kuin strategiassa on linjattu, että asuntorakentamisen kasvattaminen sinne 30-40% konsernin liikevaihdosta on ihan keskeisen tärkeä asia, jotta me päästään näihin pitkän tähtäimen tavoitteisiin, niin sitä myöden meidän on pakko myös kapasiteetista pitää kiinni. Mutta tällä hetkellä siis tappiollisesta toiminnasta on kysymys, koska volyymit on niin matalia. Kyllä. Tuosta kannattavuudesta vielä. Normaalisti SRV:llä, kun on tämmöistä projektibisneksestä ja missä on myös kuluttajagryndi ja omaperusteisia asuntoja usein liiketoiminnassa mukana, niin kannattavuus paranee loppuvuotta kohden. Mutta onko jakauma tänä vuonna sitten vähän tasaisempi, nyt kun tämä tilauskanta on painottunut enemmän tuonne toimitilapuolelle? No kyllä se on, että niin se meidän tilauskannasta niin valtaosa on yhteistoiminnallista toimitilaurakkaa, ja se tietysti jokainen rakennushanke tavallaan noudattaa S-kurvia, mutta kyllä tässä nyt kuitenkin huomattavasti tasaisemmasta volyymista tällä hetkellä puhutaan kuin mitä tuommoinen omaperusteinen asuntorakentaminen olisi. Siellähän tosiaan se aika tyypillinen sykli on sellainen, että kevätkaudella aloitetaan hanke ja sitten se valmistuu seuraavan vuoden loppupuoliskolla, jolloin se tulee sitten Q3-Q4
neljä lukuihin vaikuttamaan. Nythän meillä ei oma perusteista rakentamista ole käynnissä yhtään ja meillä on ainoastaan tuo 96 myymätöntä asuntoa, josta teoriassakaan tälle vuodelle voisi oma perusteista liikevaihtoa tulla. Niin ei ole sellaista isoa pomppua odotettavissa tuonne loppuvuoteen. Kyllä. Sitten ehkä noin markkinanäkymiin, jos palataan nyt tässä vaiheessa, niin tiedetään, että alkuvuosi on aika heikko ollut ja on edelleenkin niin kuin rakentamiselle, etenkin tuolla asuntorakentamisen puolella. Mutta missä vasta näette sitä piristymistä? Ehkä raportissa oli mainintaa vähän, että omakehitteisiä ja omaperusteisia hankkeita voisi loppuvuonna jo alkaa. No joo, kyllähän tietysti kaikki on hyvin ratkaisevasti kiinni nyt niin kuin makrotalouden kehityksestä. Että kyllä tässä sillä tapaa, tietysti tietyllä tapaa ollaan lastunalaineilla. Korkotason on varmasti sekin ehkä keskeisin yksittäinen muuttuja, mikä tässä niin kuin kysynnän ajureita sitten tulee ratkaisemaan, että miten tuossa lähdetään laskettelemaan alaspäin. Että varmaan me nähdään asia niin, että mitään kovin radikaalia elpymistä tuossa markkinassa ei ihan lähitulevaisuudessa nähdä, mutta ei se silti sitä tarkoita, etteikö joillekin yksittäisille valikoiduille hankkeille voisi löytyä kysyntää. Paljon meidän pitää myös niin kuin katsoa markkinaa sitten mikrotasolla sillä tavalla, että löytyykö jotain sijainteja, jossa mahdollisesti olisi tarjonta kapeikkoja, niin sinne pyritään sitten iskemään. Kyllä. Sitten taas ehkä jos asuntorakentamisen näkymistä puhutaan toimitilarakentamisesta, sillä nyt tuntuu kuitenkin menevän kohtuullisen hyvin tällä hetkellä ja raportista myös pieni pointti, aika paljon vielä kirjaamatta noita hankkeita myös tuonne tilauskantaan, mitä teillä siellä pipelineissa on. Joo, se on ihan totta. Tietysti julkisen sektorin hankkeilla on nyt tosi iso paino yhtäältä niin kuin tilauskannassa, mutta toisaalta myös näissä tulevissa hankkeissa, että siinä mielessä on niin kuin hyvä, että julkinen sektori nyt investoi tällaisessa syklin tilanteessa, missä asuntorakentaminen on sitten kovin kovissa vaikeuksissa. Niillä on niin kuin huomattava paino, mutta kyllä tuolla yksityisellä sektorilla myös on tiettyjä hankkeita, joita on liikkeellä. Että esimerkiksi teollisuuden puolella meillä on pari tilauskannassakin ihan keskeistä ja siellä tiedetään muutama muutakin mielenkiintoista, ehkä voisi sanoa, että vihreiseen siirtymään liittyviä hankkeita, niin niitä on tuolla tuloilla. Moni sektori on tietysti sitten aika polarisoitunutta ja erityisesti kiinteistösijoittajat on vielä aika varovaisia ja kuoressaan, että siellä markkina hakee vielä vähän paikkaansa, että miten kohteita saadaan hinnoiteltua ja miten yhtälöt syntyy. Tuo korkojen nousu oli sen verran raju, että se nosti tuottovaateita niin paljon, että nyt ei oikein Exceli taido kellään vielä toimia. No, toivotaan nopeaa ja pikaista palautumista ja piristymistä myös asuntomarkkinoilla ja myös toimitilamarkkinoilla. Näin toivotaan.